Tämän lyhyen tutoriaalin aikana katsellaan vähän, mitä tämä Panasonicin kamera sisältää. Käydään kiertomatka kameran ympäri ja katsotaan, mistä päin kameraa mikäkin toiminta löytyy. Aloitetaan matka kameran vasemmalta kyljeltä ja aivan edestä. Eli tämä kameratyyppi kuuluu niihin, joissa on kiinteä objektiivi, eli tähän ei voi vaihtaa toisenlaista objektiivia. Objektiivissa on kaksi säätörengasta, joista ensimmäinen toimii joko tarkentimena tai aukon säätimenä, ja toinen on sitten zoomin manuaalinen käyttö. Tässä seuraavassa paikassa on aluksi tarkentamiseen liittyviä toimintoja. Focus Assist suurentaa näytöllä olevaa kuvaa sen verran, että tarkentamisen varmistaminen on helpompaa. Sinänsä se ei vaikuta taltioitavaan kuvaan millään lailla. Fokus-kohdassa valitaan joko automaatti- tai manuaalitarkennus. Ja tuo push-auto siinä alapuolella tarkentaa, kun sitä nappia painaa, automaattisesti, vaikka kamera olisikin manuaalitarkennuksella. ND-filterit eli Neutral Density Filters kääntyy suomeksi sanalla harmaa suodin. Normaali asento on off, mutta esimerkiksi kirkkaalla säällä ulkona kuvattaessa harmaa suodin tummentaa kuvaa ja helpottaa siten kuvaamista. User 1, 2 ja 3 ovat muistipaikkoja, joihin voidaan ohjelmoida erilaisia toimintoja, esimerkiksi väripalkit, ja sitten zoomin valinta joko manuaalisesti tuosta optiikan renkaasta tai sitten servoasento, jolloin käytetään sitten sähköisiä välineitä sen zoomin käyttöön. Tällä pyörällä säädetään kameran aukkoa, eli sitä valon määrää, joka tuonne kameraan sitten tulee. Iris-painikkeesta päätetään, hoituuko aukon säätö käsin vai automaatilla. Gain-toiminta tarkoittaa kameran signaalin sähköistä tehostamista, ja siellä on 3 eri asentoa, low, mid ja high, jotka voidaan valikosta eri tavoin säätää. Ja viimein pääsemme white balance -nappulaan. Tässä kameratyypissä on 3 valintavaihtoehtoa: preset, joka on tehdasasetus, ja sitten muistipaikat A ja B. Eli 2 erilaista valkoisen asetusta saadaan talteen. Pienen LCD-näytön alta löytyy bars-painike. Siitä saadaan näyttöön EBU-väripalkit, jota voi myöskin nauhoittaa tuonne muistikortille. Shutter-videokameroissa eli suljinaika tarkoittaa sitä aikaa, kuinka usein per sekunti käydään lukemassa sieltä kennoilta sinne kertynyt valon määrä. Perusoletus on 50 kertaa sekunnissa. Äänenvalinnoilla kanava 1 ja kanava 2 määritellään, että mitä äänen liityntä nauhoitetaan. Joko int eli sisäinen mikrofoni tai sitten input 1 tai input 2 kytketty laite. Ja sitten vieressä vielä mic power eli sähkön syöttö sinne mikrofonille, jos sitä tarvitaan, erikseen input 1 ja input 2. Counter reset nappulalla voidaan vähän hallita aikatietoa
Yleensä nykyään käytetään kyllä tuota TC eli aikakoodimodeja enemmänkin. Zebra-toiminto auttaa meitä ylivalottumisen osalta, eli Zebra nostaa tuohon etsimen näytölle semmoisen zebran juovia muistuttavan kuvion aina kun kuva alkaa olla liian kirkas. OIS-painike on optinen kuvanvakaaja ja helpottaa kuvaamista huomattavasti, varsinkin jos kuvataan käsivaralla. LCD-painikkeesta voi hieman himmentää tai kirkastaa tuota pientä LCD-ruutua. Sitten EVF Detail korostaa ääriviivoja nyt edelleenkin vain tässä etsimen näytöllä, mutta joskus se helpottaa tarkentamista. Ja sitten Viewfinder-nappula niin nostaa ruutuun videotason mittarin, josta voi tarkistaa valon määrän, ellei ole ihan varma. Alareunassa Display Mode Check nappulalla voi vähän vaikuttaa siihen, että mitä kaikkea tuossa etsimellä näkyy. Näkyykö vain pelkkä kuva vai kaikki informaatioakkutietoineen, kortin täyttömäärätietoineen ja muineen. Tai sitten mitä niihin user 1, 2 ja 3 nappuloihin oli määritelty. Auto kautta manual päättää yksinkertaisesti, että tehdäänkö asiat käsin vai automaatteja tai käyttöön otettuja automaatteja käyttäen. Ja sitten vielä läpinäkyvän läpän alla kanavakohtaiset äänen voimakkuuden säätimet nauhoitusta varten. Kameran tältä kyljeltä löytyy vielä valintaring, jolla päätetään tuon optiikan ensimmäisen säätörenkaan toiminta. Asennossa fokus se toimii tarkentimena ja asennossa iiris se toimii sitten aukon säätimenä. Ja kyljeltä löytyy vielä menuvalikkojen käyttöpainikkeet. Kameran valikoihin pääsee menupainikkeella ja sitten sen alapuolella olevalla hyvin pienellä hiirellä tai tapilla sitten navigoidaan näissä valikoissa ja exec-nappula sitten toteuttaa sen valitun asian. Sieltä säädellään kuvan laatua, kortin formatointia ja monia asioita, niistä vähän myöhemmin. Samasta paikasta löytyy myös äänen monitoroinnin voimakkuuden säätö. Kameran takaa löytyy ylhäältä lähtien luukku, jonka takana on SD-muistikortin paikka. Ja kortti toimii tässä tapauksena tallentimena. Scene File pyörällä voidaan valita joku 6 erilaisesta esiasetustilasta ja tehdä niihin myöskin muutoksia. Standby-nappulalla pääset virransäästötilaan, jos kuvauksissa tulee lyhyt tauko, niin et kuitenkaan halua sammuttaa kameraa sen ajaksi. Mode-näppäin vaihtaa kameran kamerakuvaustilasta nauhuritilaan ja sitten voit katsella kuvaamiasi otoksia. Takaa löytyy myös paikka akulle ja virta-adapterille sekä sitten kumisen läpän takaa lähinnä HDMI ja USB-liittimet. Kamerasta löytyy vielä takaa virtakytkin ja nauhoituksen aloitus- ja lopetuspainike sekä liitännät ulkopuolisille mikrofoneille tai äänilähteille. Kummallekin kanavalle oma XLR-liittimensä. Niiden vieressä on vielä äänityssignaalitason valinta, joko mikrofonitaso tai line taso, jos kytkettävä laite on vaikkapa äänimikseri.
Ja vielä edestä objektiivin alta löytyy valkotasapainon toteutuspainike. Siinä on kamera kierrettynä.